shit! What do I do? What do I do? What do I do? Holy shit! Oh my god! Oh my god! Listen! Let's go, Leia! Big man Mertens! Vs could go back, advanced. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Aya! Oh my god! Man, sono Aguero nelly a vuote! Oh my god! Mitä helvettiä! Mertens on 300 tonnia! Aguero on 200, oh my god. Oh my god. Oh my god. Mikä päkki? What is... Okei, mun pitää niinku rauhoittua. Joo, moi. Häh? Joo, mä teen sen nyt. Mä halusin tehdä 50 kpäkin eka, että jos mä saisin jotain pelejä, niin mä voisin käyttää. Oh my god. Oh my god. Holy shit. Mä soitan Albinilla, moi.